pikkuhiljaa paketissa, viimeinen tunti lähtee käyntiin. Ja nyt me ajateltiin vähän kysellä näiltä meidän kollegoilta, että mitkä fiilikset on jäänyt Syrjämessuista. Joo, hyvät fiilikset. Täällä on ollut hyvä meininki ja paljon porukkaa. Tytöt, kertokaahan, mitkä fiilikset on jäänyt studiamessuista? No, kumahan täällä on saanut. Ja vessassa ehtinyt just käydä. Ruoka on ollut hyvää ja hauskaa on ollut. Kyllä, on ollut ihan sairaan hauskaa. On ollut ihan sikaihania tyyppejä, kenen kanssa on päässyt jutskailemaan täällä. Posket on kipeät hymyilemisestä. No. Kyllä, ihan mahtavaa. Mitäs Henna? No äänikin tässä pikkuhiljaa. Niin, no, tappihausta täältä suusta tuommoista. Hauskaa on ollut. Kyllä. Ja kyllä tosi hyvät fiilikset tästä studiomessusta. Hiukkasen kyllä jalkoja kolottaa, mutta ihanaa, että on päässyt kertomaan kaikille halukkaille oikeuksista ja hissistä ja mantsista. Kiitti, kun katsoit tämän videon. Muistakaa tilata meidän kanava ja painaa peukkuu tälle videolle ja seurata meitä muissakin someissa. Kaikki löytyy tosta alhaalta.